Jaha, Suvi. Tervetuloa töihin. Sinä oot myöhässä. Alahan tulla. Suvi. Ei mennä nyt ulos, kun sinä ketä just tulit sisälle. Tulehan tänne. Hyvä, Suvi. Tulehan tänne. Sauli outtaa oven takana, vaan sitä me ei kyllä päästetä sisälle. Tulehan tänne. Hyvä. Pitää sitä tulla töihin. Menehän omalle paikalle. Niin. Sinne vaan. No niin. Ei muuta kuin paperit ojennukseen. Paperit ojennukseen. Niin. Sillä lailla. No niin. Siinä vähän karkkia välillä ottaa. Ensitöikseen pitää karkit syödä. Mekin otetaan aina aamupala tähän tietokoneen ääreen. Niin. Sitten aloitetaan hommat. Jasmin siellä innokkaana kaverina. No, käyhän lenkillä. Lenkillä välillä. Enää mene siihen Jasminin paikalle nukkumaan kuitenkaan. No niin. Meinaatko sä käydä ensin lenkillä ja sitten tulet töihin? Siinä sinun tuoli on. No niin, nyt pannaan paperit ojennukseen. Kyllä. Kukatkin pitää haistella. Niin, näkyykö sitä ulkona mitään? Kyllä. Semmoista. Nyt aloitetaan päivän työ. Mitä? Eikö niin? Just.